Oltiin just kesällä menty 75 naimisiin ja olin aika huonossa kunnossa. Tiesin kyllä, että mulla toinen krooninen munuaisvika on, mutta se vilkas nuoruus jätti sitten sen oman hoitamisen toisarvoiseksi. Munuaiset lakkas toiminnasta kokonaan, niin se muutti sitten sitä tulevaisuutta sitten ihan kertaheitolla. Tehtiin omaissiirto. Eli mun äiti oli tässä, hän luovutti minulle sitten oman munuaisensa. Mä sain tämmöisen hylinän kahdesti ja se jätti sen kroonisen hylinän siihen munuaiseen. Kun nuori oli, niin sitä teki kaikkea, mitä kaikki muutkin nuoret ja nuoret perheet tekee. Ehkä se oli omalla tavallaan myös niin kuin osoitus itselle, että siitä huolimatta pystyy niin kuin toimimaan ja tekemään kaikki ne asiat, mitkä muutkin ihmiset tekevät. Sykäys tähän elinsiirtourheiluun tuli Keilasessa. Mä huomasin, että tämä meidän paikallinen potilasyhdistys myös järjestää keilailua kerran viikossa. Siinä sitten huulena heitettiin, että ensi vuonna olisi 2009 kisat Australiassa. Yksi-kaksi rupesi tuntumaan, että mä voisinkin lähteä sinne. En ole koskaan kauheasti matkustellut, niin silloin mä ajattelin, että Australia voisi olla hyvä kohde aloittaa se matkustelu. Sen jälkeen mä oon ollut kaikissa kisoissa. Pisimmät on ollut sitten Australian lisäksi on ollut Etelä-Afrikka ja Argentiina. Mulla on varmaan sellainen 2 metriä erilaisia arpia ympäri kehoa ja lohituusleikkaus vuonna 1996. Sydämen tahdistin on laitettu, kaihileikkaukset on tehty, sarveiskalvo on siirretty, molemmat lonkat on vaihdettu. Tietysti kisojen välillä, niin kuin aina urheilijat tekee, että 60-69-vuotiaissa on nyt mun oma luokkani ja petankin puolella. Salainen haave on saavuttaa se Euroopan mestaruus, uusia sen Dublinin Euroopan mestaruus. Mitali kiilto silmissä.